Heipä hei, iloinen tervehdys täältä aurinkoiselta Häkärinteeltä. Laskettelukausi on parhaimmillaan, rinteet aivan huippukunnossa ja hiihtolomatkin lähestyvät täyttä häkää. Pyysin kuluneella viikolla vinkkejä ja ideoita, miten saisimme lisää häkän ystäviä. Sainkin niitä runsaasti, kiitos niistä. Ensimmäisenä huomenna on jo tulossa tarjous, jossa perhe, 2 aikuista ja 2 lasta pääsee mäkeen vain 80 eurolla ja lisähenkilöt maksavat vain 10 euroa lisää. Sunnuntaina meillä tämä ralli jatkuu ja silloin ne, joilla ei ole omia välineitä, saavat välinevuokran kaupan päälle, kun ostavat rinnelipun. Ja ensi viikkohan se vasta hurjaviikko on, silloin vietämme 10 viikkoa, eli joka ilta pääsee rinteeseen vain 10 ja välinevuokratkin on vain 10. Minä nautin täällä häkällä olosta. Tule sinäkin nauttimaan. Nähdään Häkärinteellä. Tervetuloa!